Mutta ennen kuin takaa jo pääsee vauhtiin, niin Virpe-täti näyttää, mistä se karttu oikein on veistetty. Onko se koivua, onko se kuusta vai mäntyä? Virpe vanhana ympäristötekkarina, kuitenkin ympäristötekniikan diplomi-insinöörinä, tietää, mistä hyvä, pitkä ja paksu ja ennen kaikkea kovaa karttu on tehty. Katsokaa tätä tiukkaa etukenoa. Näin niitä lonkan koukista ja venytellään ja Virpehän virittää. Ja Virpe täti, hirmuinen heitto, 8 aloitus. Naisten sarjan finaali on äärimmäisen kova tasoinen tänä vuonna, kuten tänäkin vuonna. Ja Virpe syvä kyykky, kun pienen jatkaa hurjaa suorituksiaan. Ja Virpe täti, 8-8, yleisö myllvii. Kun heittovuoron saapuu rouva puheenjohtaja Anne Herrasen, Amme Herranen. Herranen aika. Katsokaa häntä, oranssi hihanauha kiiltää yön pimeinä tunteina, kun Anne heittää. Anne ottaa luulot pois myös vastustajajoukkueelta. Hänellä vain Hanppi Matti kaulassaan vipaattaa. Mikä tuo Matti muuten oikea nimi on? Mikä ton taskumatin oikea nimi on? Vuhum jätti kaulassaan. Vuhum jätti. Anne Amme Herranen sieltä komppaa, että vuhum jätti kaulassaan. Ei te katsokaa tätä. Te katsokaa tätä naista. Sieltä lähtee sellainen pommi, että Meeri Sarajärvelä harakoiden avausheittäjänä on todennäköisesti äärimmäisen paljon tehtävänä ennen kuin tästä tulee niin sanotusti kyykkää tai kyykkää. Meeriltä peruskutonen, 3 kyykkää pihalle. Meeri ja hammastikut, aivan tuttu näky Etelä-Suomessa asti. Ilmeisesti hieman lievää rakoilua aivolohkojen välillä. Mertsiltä vain 2. Ei kiitos vielä. Ja otitin entiset puheenjohtajat jatkavat heittoja, kun Pia Olli avaa oman toisen eränsä 8 pisteellä. Pialta heitot jatkuvat vaaleanpunaisessa takissa vaaleanpunaisilla kartuilla ja sieltä lähtee peruskasi. Kyllä harakat ovat tällä hetkellä todellakin ottamassa vako 6-9 kiinni. Muistakaa, että ensimmäisen erän jälkeen eroa oli noin 2 kyykkää, eli 4 pistettä, kun kentän yli nähdään juokseva repa täysi jekkupulo kädessä. Tämä on ihanampaa kuin jalkapallon EM-finaalissa tapahtunut viuhahdus noin X vuotta sitten. Voimme tehdä tuo uudestaan. Ja Kaisa Kettunen, konsultti asia K, jatkaa uskomattomia suorituksiaan. Huomatkaa, että tämä nainen on käynyt Ivalossa asti vetämässä PowerPoint-söitä. Kaisalta ilman minkäänlaista epävarmuutta 2 kyykkää pihalle, kun joukkueen ankkuri Outi Topi Toivonen näyttää, kuinka heijari viuhuu ja karttu lähtee ja Torpedo 2, Outin suosikki. Ja Outi jatkaa kakkoslinjalla. Jokaisella heitolla toisessa erässä Outi lähtee 2 pistettä pois. Tilanne on äärimmäisen kutkuttava, niin kuin satiaiset sheivaamattomassa alapäässä. Mies pelaa hampeissa! Taustalta kuuluu tiukkaa analyysiä. Mies pelaa hampeissa. Oliko tämä provokaatiota vai ei? Ilmeisesti ei, sillä sieltä lähtee 30 pihalle. Mies tippui yleisyysarjassa samassa jatkupelissä. Harmittaako? Yleisö todennäköisesti kuuli tämän huudon. Ei tunnu olevan vaikutusta. Sieltä lähtee 6-6, kun nyt Tampereelta asti haukea heittämään tullut vahvistus. Onko juusto vaan? Todella pääsee näyttämään. Ja kyllä, kyllä. Tuo varmaan tulee niinku... Sehän meni... No se on pihalla. Kannusta Minna. Minna. Ja Minnahan täräyttää nelosen pihalle. Voisiko tuomari siivota noita? Kuka täällä muuten on tuomarina? Aivan siellä. Minna!
Tuomari on tämmönen hang around, se vain kattelee, kun tytöt... Ei juona, sammu! ...käsittelee karttua. Se on tämä Lehtelän poika, vanha taksikuski semmonen. Vielä hetkeksi. Minna! Minna! Pello rulees! Eikö vaan? Pelho! Vanhat pelholaiset siellä löysivät toisensa kentän toiselta laidolta, kun Virpe Kupi! Virpe Täti! Virpe heittää pomppu Owen! Näistä sarjan finaalissa ensimmäinen auki toisessa erässä, kun Virpe Kupi heittää pomppu Owen! Nämä langankoukistajat eivät ole ennen tänään suoritukseen pystyneet! Mutta Virpe paikkaa hienosti. Hän yrittää tuomarin kautta kimmottaa yhden kyykän takaisin kentälle, mutta tuomari kuitenkin rehellinen tällä kertaa. Ja 6 pistettä lähtee pialle. Ja herrasen amme Vjuhu Matti, rouva puheenjohtaja. Ilman minkäänlaista stressiä tähän VKK-turnaukseen valmistautunut. Täysin paineettomana yhtään järjestelyvastuuta laistanut. Hän ei ole missään vaiheessa tätä viikkoa stressannut. Hänestä ei voi aistia minkälaista epävarmuutta. Katsokaa. Lähtee. Yliastuttu. Ei ollut yliastuttu. Siinä yritettiin vielä psyykata yleisön toimesta. Ammeilta lähtee 2 pistettä. Kuten yleisöstä todettiin, yleisöstä on aina hyvä huudella ja psyykata. Täällä ei ole paineita. Meitä eivät kaada edes laineet. Entä Heikkilainen? Hyvä! Ja Anne jatkaa kentän tuhoamista ja samalla sen roskaamista. Pako 69 on aika kova työ tehtävänä, sillä harakat ovat todella ottaneet kiinni 4 pisteen tappia-asemaa, kun Meeri Mertsi. Vanha infolainen, nykyinen Ympin Fuksi, kattu Ympin Fuksi todennäköisesti, ottaa ja paiskaa 6 pistettä pihalle. Mertsi on tullut kotiin. Hän tuntee itsensä ympiläiseksi, mutta myös yhtä harakaksi, kuten aina ennenkin. Meeri jatkaa hyväksi avaitsemalla tiellä, jättää sinne seuraavalle heittäjälle, eli Ollin Pialle, naiselle vailla sukunimeä, suorat linjat. Ja Piahan ottaa ja poistaa sieltä 2 pistettä. Huomatkaa Pian oikea lahja, siinä on epätietotekrimaiseen tapaan valkeaa säväystä. Samaan aikaan myös toinen välierä on yleisessä sarjassa loppunut, ja onkohan niin, että Jarru Partio on siellä voiton vienyt? On! Voisiko näin olla? Kyllä. Ilmeisesti joo. Eli pieniä väliaikatietoja, yleisessä sarjan finaalissa kohtaavat äärimmäisen Chewbacat, Öpi Katsut, tai jotakin sinne päin, Pikassot, vastaassaan Jarru Partio. Mutta näistä sarjafinaali jatkuu edelleen, ja Kaisa Kettunen, Asiako, paiskaa 2 pistettä ylös. Ja Outi Toivonen. Nyt on näytön paikka. Ja Outihan näyttää, mistä ympiläiset on tehty. Niitä ei ole tehty jodista eikä natriumista, vaan jätevesistä ja jätevesen puhdistamoista. Kiitos. Neljän pisteen ero Vako 69 eduksi ensimmäisen erän jälkeen. Ensimmäisen erän jälkeen. 3 kyykkää tasoihin! Kun nyt valmistautuu äärimmäisen tärkeän heittoon. Yleisö on kerääntynyt katsomaan tätä naistensarjan finaalia aivan uskomattoman paljon tänne World Cup kyykkään. Vain yksi kyykkä. Laura Kemppainen. Hieman sipuloi. Nyt olisi tarvittu pikkaisen lisää voimaa. Huomatkaa tämä 40 linja. Laura tähtää siihen. Osuuko Laura siihen? Osuuko? Ja 2 kyykkää pois. Onko näin? Taustalta kuuluu Ville ja Vuhuita, että nyt olisi tasatilanne. Mikäli näin on,
niin nyt on harakoilla, elämänsä tilaisuus. Harakat poistavat yhden kyykän. Tilanne on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Näyttää siltä, että harakat ovat viemässä naisten sarjan mestaruuden World Cup of Kyykässä. Puheenjohtaja Herrasen Amme onnittelee heitä suorituksesta. Vako 69 tulee kakkoseksi. Naisten sarjan mestaruuden World Cup of Kyykässä 2013. Ihana ihku harakka! Tässä vaiheessa tarvitaan kapteeni haastattelu. Harakat, kapteeni, voisitteko saapua tänne? Mertsi. Mertsi. Tuoreimmat kommentit. Miltä nyt tuntuu näin World Cup of Kyykän mestaruuden saavuttamisen jälkeen? Sehän on melkein semmonen tunne, että kun olisi neitsyytensä menettänyt yhtä makiaa. Oliko tämä ensimmäinen mestaruuden V-kokissa? Ei. Monesko? Toinen. Meeri on menettänyt kahdesti neitsyytensä. Hän on kaksinkertainen World Cup of Kyykän mestari. Oikein paljon onnea harakoille mestaruudesta. Ja takaisin yläkertaan. Voitaisko saada hieman musiikkia?